Nuskamuikkunen pitää merivannukkaasta ja Nipsu tarvitsee marsipaanipossuja. Vanhemmat. Nähdään siellä. Kori tuntuu kevyemmältä joka askeleella. Johtuu kai vuoristoilmasta. Minä otan sen. Hei hei! No, mitä minä sillä teen? Minun mielestäni se pitäisi viedä kauas täältä. Heittää tulivuoreen ja antaa sen palaa, kunnes laava nielaisee sen sisuksiinsa. Pudotan kirjat lattialle, jos haluan. Muumipeikko täällä ylhäällä pilven päällä! Nuuskamuikkunen! Nuuskamuikkunen! Pimpam! Tervehdys! Olen herras Muumi. Hauska tutustua. Tekikö suuri pääkoppani teihin vaikutuksen? Haluan pyöreät muotoni takaisin. Tulitko kaukaakin? Tuon oven takaa. Tuon oven? Autopaikka. Pyydä vieraltamme anteeksi. Anteeksi, hirviö. Tai siis vieras. Anteeksi. Pyysit minulta anteeksi. Tuon oven on melko erikoinen saari. Mainiota. Miksi se on erikoinen? Sitä ympäröi meri. Eikö sinua pelottanut? Ei yhtään, vaikka yksi niistä nielaisi käpäläni. Vara käpäläni. Missä Muumipeikko on? Hän aina oikein odottaa aamiaista. Herttinen, vien hänelle lämmintä maitoa. Mitä siitä tuumit? Onko Piisamirotan pohdinnoissa perää? Joo, no, mielenkiintoista. Siis happea. Siinäpä vasta kypsä ajattelija. Muumipeikko on juuri tässä. Minun sisälläni. Sinä söit hänet! Mitä? Ei! Uskaltaisin väittää, että se onkin mehua. Ja tuon vuoren korkeimmalla huipulla asuu taikuri. Mitä nyt? Ne silmät olivat liian suuret hiiren silmiksi. Kaksi silakan naamaa! Tässä nenäliina. Taisit vilustua tuolla viimassa. Selkäseinää vasten! Pikku myy, älä nyt! Ei huolta, ei tämä satu. Vihdoinkin! Minä olen nyt isosisko. Evan, voitte jäädä. Taisin saada yöllä kasvupyrähdyksen. Ei kultaseni, se on uuden vieraamme tuoli. Kas niin, tässä on teille uunituoretta pullaa. Oo, tulikin jo nälkä. Jäikö pullia jäljelle? Rottati, eli rotta. Herkkuti, ruokaati. Herkku ruokaa. Niin, ymmärrättekö? Ei vaan siis korvati, puustititi. Hyvänen aika. Älä sure. Niin se asia vain on. Mitä? Ei se niin voi olla. Saat lahjan. Muumimamman käsilaukku ei ole mikä tahansa käsilaukku. Sen lisäksi, että siellä on merivanukkaita, kuivia sukkia ja vatsapulveria, siellä on myös meidän unelmamme. Ilman käsilaukkuaan muumimamma tuntuu minusta aivan vieraalta. Hehän näyttävät olevan oikein ammattivarkaita. Minustakin he olivat epäluotettavia. Toisella on tosi outo nimikin. Tiuhtiko? Ei, Viuhti. En kyllä ole niin kiinnostunut tavaroista.
Hyvää yötä kaikille! Voisi melkein luulla. Oh. Oikein hyvä. No, en nyt halua mitenkään pelotella, mutta se voi olla rubiineja haaliva taikuri, joka on valmiina kostamaan niille, jotka yrittävät estää häntä toteuttamasta ikiaikaista pakkomielletään. Voi siis hyvinkin olla, että hänelle maistuisi kupillinen teetä. Iltaa talonväelle. Pepponi on jäässä. Tai no, paitsi hänet. Märkä! Mitä hän haluaa? Lopettakaa jo tuo pillitys. Muutama sana ennen kuin me kaikki jäädymme. Minusta näyttää, että mörkö tuntuu vaativan tuota matkalaukkua itselleen. Nähdäkseni tässä on vain yksi tapa saada laukun omistajat selville. Kunnon tappelu! Kyllä. Järjestystä! Tässä salissa ei jäädytetä lautamiehiä. Kirjuri, lue mörön lausunto. Ja sitten... Tuo ei kelpaa. Sanoitko, että arvokas? No, kuka sinä olet? Olen minä. Nipsu! Mitä? Onko se totta? Onko se totta? He eivät taida tietää kultaseni. No tämä ei auta asiaa. Ja voisitko puhutella minua tuomariksi täällä oikeuden istunnossa? Hyvä on, kultaseni. Pieni hetki! Unohdin laittaa paperin. No niin, Viiksivallu, aloitahan alusta. Ja kuten sanottua... Örön asianajaja, teidän vuoronne. Lopeta jo, Nipsu. Oletko vastaan? Olenko? Olet. No selvä, vastustan. Voi että, kuinka monta hyppykeppiä tuolla hankkisinkaan. Olet itsekäs, eikä sinua kiinnosta mikään muu kuin rikastuminen ja... Paraskin puhuja. Mitä? Mihin muka? No, en tiedä. Ehkä jättiläispanterien suojeluun, tai mitä se sinulle kuuluu? Ja Hemuli. Sinua minä en tunne, anteeksi. Hetkinen, odottakaa. Minä tulen sinne.